Ja näin Pyssy puhuu, ja Marek painaa heti pitkällä askeleella keulaan, ja Morten ottaa pitkän tähtäimen suunnitelman vielä tässä tavoitetaan. No niin, näin mennään, ja tämä on Mortenin sinänsä tietysti hyvä laji, ettei ainakaan eksy, koska miehellä on suunnistustausta, mutta kyllä tässä vielä pitkä matka on, mutta täällä menee tosiaan erittäin vakuuttavasti. Kärjessä nyt sitten Marek ja Merlin virolaispari, ja tällä hetkellä siis kilpailun ykköspari edelleenkin on Anton Greliatsemir ja Kärnä, mutta onko tämän jälkeen? Ja hyvin siellä Boströmin porukakin näyttää tästä selviävän, vaikka voisiko sanoa, rouva kuiskasi juuri korvaan, että kompassi on hukassa. Ei haittaa tahtia, mutta täältä tullaan ja varmasti tullaan kohti kovaa aikaa. Ja lähestytään kuivaestettä ja Boströmin kaksikko tulee siellä juuri noin 50 metriä jäljessä. Jaa, näin mennään. Merlin Marekki tulee toiselle kuivaesteelle erittäin reppaan näköisen. Nyt tulee huippuaikaa tällä hetkellä muutamat metrit enää. 5, 4, 3, 2, maali. Vapauttava maali, miltä näyttää siitä meidän toinen pari. Boströmit, Martte ja Matleena. Ensimmäinen kuivaesti ja tultiin yli siellä pyörähtämällä. Tuossa on se uusi tekniikka jälleen kerran. Ja tullaan toista kuivaestettä kohti kuvaan. Ei vielä. Hyvä. Mä ajattelin, että se syöksymällä menee yli, mutta ei mennyt. Morten, Matleena, loppusuora viimeinen muutama metriä vapauttava